Season 7 on tullut Fortnite ja nyt meillä on ensi katse tähän seasoniin. Katsotaan miltä tää oikein näyttää, miltä meidän mappi näyttää, aseita, kaikki tämmöistä, ufot. Meillä on ekana tää Fortnite Storyline traileri, katsotaan sitten tää Palmasi traileri ja mitä kaikkea tässä oikein on nyt muuttunut. Siellä ne ufot on, Steam ainakin näkyy vielä taustalla. Sä tulis jotain pidättämään tyyliin, what? Kidnappi. Supermies! Supermies legit Fortniteen. Okei, mappi. Rip vaan näille kavereille. Herranjumala! Morjes! Rick and Morty, hype. Miten tää mappi muuttuu? Anna meille mappi uudestaan, saa kunnon paljon. Oh. Invasion! Kuka tää? Ah, se kuka oli tuolla siropointissa jumissa tavallaan. Okei. Vitsi, mä haluan nähdä tämän mapin. Ja supermies on varmistettu tosta. Katsotaan tähän heti perään myöskin tää Battle Pass-traileri tohon noin. Että miltä tää oikein näyttää. Päivitään sitä sivua tästä. Jos on vielä pistänyt tykkäys, pistäkää. Okei, tässä näkee miltä tää näyttää. Tälleen vähän aftermattina. All right, listen up. We don't have much time. We now stand at the brink of war. With an enemy. We do not understand. No tai Barnabassi ukkoi. Okei! Kiellä! Ready launcher. Okei. Iogardi on tullut takaisin. Tässä vähän uusia aseita meinaa. We have something they don't. A reason to fight. Mikä? Päästäänkö me olemaan ufoja? Or you're a visitor from another star. This island is ours. Tässä on joku uusi sijainti. And if it's war they want, we'll give it to us. Uusi sniperi? Mimmosia asetuotteita? Täällä on jotain ihmeet zombeja. Siis nää UFO on legitisti varmaan pääsee ajamaan. Herranen aika. Okei. Kun menette Fortniteen, niin kuin tiedätte, pistäkää myös tuo koodi tonne Fortniteen Temshoppiin. Pistäkää tykkäys, jos olette hypeistä tästä season 7. Vähän meidän ensi katsetta, miltä tää seasoni oikein näyttää. Mä spottasin tossa jotain mappiuudistuksia. Mä tuun myöskin lataamaan vähän niinku tämmöstä uutisvideoita myöhemmin. Ja niinku näyttämään tää virallista mappia ja kaikkea tämmöstä. Mutta mä en nähnyt tossa ihan hirveen monta tavallaan normaali aset. Mä toivon, että ehkä pumppu tämmöset jutut vielä peruspyssyt myöskin ois tässä. Mutta aika niinku mielenkiintoista seasonia kyllä on luvassa. Ja katsotaan tää vielä kerran. Okei, keskimappi on muuttunut, koska tää olisi muuten niinku tavallaan harmaan. Tai niinku oranssina toimesta tossa. Katsotaan vielä tää nopeasti uudelleen. Jos tosiaan vielä ette pistänyt tykkäystä, pistäkää ilmeisesti, lakkaa kerran suut ja pistäkää koodia shoppiin, kun meitä Fortniteen. Okei, mä en tiedä mikä ihme pommi toi on tossa. Granate Launcher ainakin näkyy. Onko toi joku Storm Scout Sniperi? Ehkä jonkun tyyppinen. Nää muuten on kaikki parvassiskinä ja varmaan just aika paljon kustomisoitavaa. Mä en tiedä mikä ihme tää. Onko tää niinku joku itemi vai onko toi joku skini? Ajoukari, niinku sanottu, on tullut takaisin joku uusi niinku tommonen mesta. Mä en tiedä mikä mesta niinku tää on olevinaan. Mut jättimäinen UFO tuolla keskellä taivasta. Pleasantti näyttäis olevan vielä pelissä ja autot ainakin. Okei. Jos niinku, jos tää edellinen seasoni, tää primeri muutti näitä, tätä Fortnitea paljon, niin sanotaan, että niin muuttaa kyllä tämäkin. Okei. Tossa tommosta pyssyä, tossa tommosta pyssyä, tossa tai tommosta pyssyä. Mä veikkaan, että täällä on jotain tämmösiä vanhojakin vielä näitä aseita, mutta että on kyllä aika paljon uutta. Joku uusi mesta tääkin ilmeisesti, kai. Vai onks toista jälkistä Strongholdia, no täysin varma. Okei, tää on hyvin mielenkiintoinen nähdä, että minkä näköinen tää, miten tää Fortnite pelaa. Mut hei, niin kuin sanottu, pistäkää tykkää, sillä alkaa kanavaa, pistäkää myöskin tätä koodia tämän Fortnite shoppiin. Vaikka te yhtä mitään ostaisikaan, pistää näitä season 7 palpassia, tosi paljon jengille toista jakoa. Ja tässä näkyy myös itse tuota palpassia. Mut hei, kiitos katoitte, ja
Mä en malta ottaa siis 7 ja näkyy ensi kerralla. Moikka!